käydäänhän vähän peliä läpi. Mulle joukkueelle ehkä se kesän tärkein peli todennäköisesti. Se on saatu päätökseen ja tulos näkyy tässä. Kolmeen peliin mentiin, niin kuin moni asiantuntija epäili, että näin siinä käy ja näin kävi. Aloitetaan puiti tuolta vieraista. Pelijohtaja Mikko Vainion pää. Tänään ei tainnut ihan sanatia jäädä. No, tilastot kun katsoo, niin kotiutut yritykset on 30 ja 10, että ei siinä niin kuin sillain tarvitse selitellä, että se mikä tänään oli se paikka, niin eilen oli henkisesti mun mielestä aika vaisu kiteen Seinäjoella ja tänään mun mielestä se jatkui siinä pelin alussa. Mun mielestä siinä oli meidän paikka, me saatiin tilannetta siinä, mutta siinä ei ollut ottajaksi ja kolme ekaa juoksua, niin kaksi kopinnostolla ja yksi tuota säilytyskuvio, sellainen tussu siitä keskeltä ja sen jälkeen niin kuin oli sitten menoa. Et näin mä näin niin kuin tämän päivän pelin ja koko sarjasta haluan sen verran sanoa, että ne, jotka täällä nyt on ollut katsomassa, niin tietysti se kiva tilannehan ei ole, että noinkin hyväkätinen lukkari, joka meillä on, niin joutuu syöttämään, että harmittaa sillä lailla. Ja mun mielestä ratkaisu oli siinä, että kolmostilanne pelaaminen räpyläkärissä, siinä oli järkyttävä ero, että Kite löi täällä paljon juoksuja, mutta mun silmissä niin ne lyödyt juoksut, niin ne on aika harvassa. Että läpäreitä ekassa ja tässä pelissä useita ja ei siellä kyllä sellaisia pommeja ollut mun mielestä, että niin olisi kuulunut läpi mennä. Että se oli mun mielestä se ratkaisu siinä, että räpylä kädessä Kite oli selvästi edellä takatilanteessa meitä. Joo, no sitten tuo lukkari viittasi, niin eilen kuitenkin Viljanen oli lavalla. Kyllä. Voittava lukkari pois. 6-3 tilannetta Kiteen ja syy on sellainen, mitä en kerro, mutta että olisi tietysti ollut kiva sen syöttö. Joo, se on ymmärrettävä, käsivaivainen lukkari on aina vähän. Mutta muuten vielä, mitä mieltä olet näistä säädyplayereistä? Kuuluuko näin tähän sarjaan? No mä vihaan sitä sanaa, että me on pelattu mahtava kausi, me oltiin 9. Joo. Niin tämähän oli aivan nappi meille. Samaten kun vertaan lätkään, Vaasa Sportti siitä läheltä, niin teki 2-3 vuotta nousua ja sitten sai ja sitten pääsi näihin playereihin. Niin mun mielestä se oli niin mahtava palkinto, niin kuin meillekin, tästä hienosta, erittäin hienosta kaudesta. Se olisi jäänyt vähän mauttomaksi, jos sitten olisi vain pelit loppunut, että ilman muuta kuuluu. Eikä ne mun mielestä sääliplayerit, se on eka kierros pudotuspelejä. Kyllä. Tätä tullaan varmaan sullekin kysymään Liinulta, että pelataanko lisää näitä ensi vuonna vai ei. Sen takia kysyn. Selvä. No sitten, Ville Hotakainen. Kohtuullisen kovat rosentit ja viime kesän makoilit varmaan jossakin Pohjanmaan pelloilla, et tullut pelaamaan. Muistatko, kun viime syksynä keskusteltiin tuossa, niin mieltä tulee pelaamaan. Silloin tarvitaan pelaajana varmasti, eikä juniorin pelijohtaja. Sekin on tärkeä homma. Minkälainen kuva sulla jäi näistä peleistä? No aika tyhjä pää, Mikko kertoi aika hyvin. Oli meillä paikat, mutta ei semmoista momentumia ei käytetty. Kyllä meillä joka pelissä semmoista hetket oli, että olisi ollut mahdollisuus kääntää peliä, mutta sitten ei pystytty kääntämään tai ottamaan sitä haltuista hommaa. Sitten hävittiin täällä Kiteellä molemmat pelit sen takia. Tuntuuko sinusta, että kotikenttä vaikuttaa siihen vai mikä tämä tekee? No varmasti sillä vaikutusta on tullut, mitä tänne 500 kilsaa ajetaan ja toisinpäin oli eilen. Mutta kyllä mä ainakin itse tykkään täällä pelata. Täällä on tämmöistä vanhaa kunnon meininkiä. Joo, selvä. No sitten kotijoukkojen puolelle ja Mikko. Sinulla varmaan semmoinen tunne on, että on taas menty kun askel eteenpäin. Hyvin mielellään käytäksin, että on menty vähän eteenpäin. Onko nyt vähän vai paljon eteenpäin? No tuo, kyllä tuo Mikko tuolta toiselta läjältä läsähti koko poti, että mä oon kyllä kaikista käytännössä samaa mieltä. Ja ei oikein ole lisättävää. Ainoa ehkä minkä voi omasta tuosta meidän joukkueesta lisätä, että kyllä nämä on hirmu tärkeitä pelejä nuorille pojille ja molemmilla on niin kuin onnistumisia takana, että tämä sääliplayeri on surkea sana. Olen samaa mieltä siitä ja tämän vielä täällä yleisö olisi varmasti ollut huomattavasti enemmän, ellei se koko iltapäivän sale vähän pelotellut ihmisiä jäämään kotiin. Peliaikana ei satanut pätkääkään.
No sitten AJ Toropainen. Pari peliä, varmaan puolittain kulettomia öitä, pysyykö lavalla vai ei, miten pärjää? Onko oikeassa? Et. Aha. Hyvä, kun en ole oikeassa. Tosiaan joudut kaksi kertaa tuohon lavalle menemään. Millä tunteella? Ihan ekka peliin pääsi vähän jännittämään, mutta sitten toisessa en kyllä jännittänyt yhtä ja se meni kyllä ehkä paremmiksi sitten. Joo, kyllä pelit meni hyvin, ei ole epäilystäkään ja silloin ekan pelin jälkeen hän vähän muutama sana vaihdettiinkin kuutarikaan, niin ei sinulla ollut ristiinnaulitsemassa missään nimessä, ei. Siitä ei ole kysymys. Mutta siitä taas jokerin paita ja pallo kai keppi. Kun katsoo tätä tilastoa täältä, niin ei tämä nyt mitenkään ole naurettava 4 lyötyä niin ja kovin paino. Kyllä. Ja kultamiehetä taitaa luottoa tulla aina enemmän ja enemmän vaan siihen hommaan. On sitä nyt on tullut tässä loppukaudella. Ja kyllähän Antiusilta jäätäviä vastauksia tulee, että eilen Viitasaarella yöllä kysyi, että ootko tuota lukkari vai jokeri vai ootko ulkona, niin kuin tässä on tätä kaikenlaista tuolla taustalla, niin vastasi, että lukkari tai jokeri, mutta ei ulkona, että pientä roolia ei mielellä ilmeisesti. Joo, aivan. No, sen verran vielä pakitan tuohon, että pikku tiistaina viimein. Joo, sinne mennään. Tässä ei ole paljon toipumisaikaa, vaan lähettämään niin kuin taas täydellä terällä ja vastaus on sitten kovinta mahdollista luokkaa. Mutta on tässä monta tuntia aikaa tehdä töitä sen, että ollaan suunnassa heti siellä tiistaina. Joo, ja teillä nyt on tuttu tie sinne Pohjanmaalle. Hyvä. Minulla ei muuta, lehdistölle antaisin puheenvuoron, onko? Ei ole.